Moikka! Tää kanava on palasia arjestamme ja mä oon Riikka. Mukava kun sä oot löytänyt tänne videon pariin. Mä oon halunnut tässä kuvata jo pitemmän aikaa, mutta me oon oltu tosi paljon nyt syksyllä sairaana. Ja kuten äänestä kuulee vielä, niin mulla on vieläkin vähän äänipainuksissa. Mulla oli pari viikkoa, että mulla ei lähtenyt ääntä juuri ollenkaan, mutta nyt lähtee jo jonkun verran. Mutta ei tosiaan ole vielä ihan palautunut. Mä kuitenkin ajattelin, että tänään olisi aika kuvata teille ja kertoa teille vähän tätä mun langanostolakko-asiaa ja sitä, että paljonko mä oon oikein neulonut tässä vuosien varrella sitten. Ihana, kun sä oot tullut kattoo, mut löytää Instasta nimellä palasia arjestamme ja tätä mun kanavaa saa tietenkin tilata. Tervetuloa mun seuraan. Mä aloitin vuoden 2018 alussa langanostolakon. Eli siitä on nyt vähän vajaa 5 vuotta. Se langanostolakko tarkoittaa siis sitä, että mä en osta itselle lankaa, mutta sitten jos joku antaa mulle sitä, niin mä oon ottanut vastaan. Ja lisäksi mä aika paljon oon tehnyt mallineuleita, niin niihin mä oon sitten saanut langat. Ja sitten jos mä oon suunnitellut vaikka joku sukat tai lapaset, niin niihin kun oon saanut lankaa, niin sitten sitä on tietenkin jäänyt. Ja ne on jäänyt sitten mun varastoon. Ja mä laskin mun lankavarastoa silloin 2018 vuoden alussa ja se oli suunnilleen semmoinen 7-8 kiloa. Ja nyt voi varmasti moni ihmetellä, että miten mulla on kestänyt niin monta vuotta neuloa tommonen määrä lankaa, mutta sitä lankaa on tullut ihan hirveän paljon lisää. Mä laskin, että sitä on tullut suunnilleen 15 kiloa lisää ja siinä on vaan kaikki, mitä mä oon saanut lahjaksi tai niin kuin, mitä mä oon muuten saanut sitten, että mulle on annettu. Ja siitä puuttuu tosiaan kaikki nämä mallineulelangat ja suunnittelulangat, joita mä oon kans tietenkin sitten saanut. Mutta lankavarasto oli tosiaan alussa semmoinen 7-8 kiloa. Ja nytten sitten syyskuun lopussa 2022 mä sain neulottua sen mun koko lankavaraston loppu. Ja mä sitten tuossa laskin, että paljonko mä oon oikein neulonut 4 vuoden ja 9 kuukauden aikana. Ja mitä kaikkea mä oon oikeasti neulonut, että mihin mä oon käyttänyt ne langat. Ja vähän samalla sitten mietin, että minne on mennyt ne kaikki neuleet, mitä mä oon tehnyt. Siinä on aika paljon virkkauksiakin, mutta mä en nyt puhu neuleista. Ja ne sisältää tosiaan ne virkkauksetkin. Näiden vajaa 5 vuoden aikana mä oon neulonut yli 400 työtä. Laskin, että suunnilleen 430. Ja mulla on mennyt lankaa niihin 30 kiloa. Se on ihan hirveä määrä ja mä en osaa edes ajatella, että kuinka paljon se oikeasti on, mutta se on niin kuin tosi tosi paljon. Ja mä oon sitten samalla seurannut, että paljonko se on metreissä, mitä mä oon neulonut. Ja niitä metrejä oli niin paljon, että niistä kertyi yhteensä 88 kilometriä. Eli vajaa 5 vuoden aikana mä oon neulonut 30 kiloa lankaa, joka on 88 kilometriä. Ja se tosiaan on yli 400 työtä. Ja sitten mä mielenkiinnosta vähän katsoin, että mitä kaikkea se on sisältänyt. Ja mä laitankin tähän videoon joitakin kuvia, että mitä kaikkea mä oon neulunut tässä vuosien varrella. Ja mä arvelinkin itse, että varmasti eniten siinä on ollut sukkia. Niitä on ollut yli 100 paria, suunnilleen semmoinen 120. Ja sukkiahan mä tykkään neulokin kaikista eniten, joten uskon, että siksi niitä on tullutkin kaikista eniten. Ja niistä on tosi monet lähtenyt lahjoitukseen ja lahjaksi. Ja aika paljon niitä on kyllä tässä meidän lapsillakin ollut ja itsellä ja miehellä ja laassa. Että ne on kyllä mennyt käyttöön ja osa on tosiaan ollut jo siinä kunnossa, että ne on sitten joutunut laittamaan poiskin. Että ei ole jaksanut kaikkea enää parsia. Thank you.
Sitten mä laskeskelin näitä kaikkia muita, että minkä verran mä oon mitäkin neulonut. Ja lapasia ja pipoja oli tullut neulottua aika paljon. Molempia oli semmonen suunnilleen 40. Sitten paitojakin oli neulonut 30. Housuja oli neulonut alle 10. Ja sitten huiveja ja kaulureita. Huiveja on parikymmentä ja kaulureita on vähän vähemmän, suunnilleen 15. Sitten mä olin aika paljon virkannut ja mä laskeskelin, että suunnilleen 100 työtä mä oon virkannut. Niissä oli aika paljon semmosia kaikkia koreja ja pussukoita. Ja sitten oli lisäksi tiskirättejä. Ja yksi osio, joka on niinku sille, että niitä oli tosi paljon, niin nuo tiskirätit ja pyyhkeet, niin niitä olin tehnyt yhdessä kanssa suunnilleen 40. Eli saman verran kuin pipoja ja lapasia. Ja korojakin oli, ja semmoisia pussukoita tehnyt sitten 30. Oli tosi mielenkiintoista laskea näitä ja huomata se, että suuri osa neuloista on mennyt käyttöön ja joku, joka ei ole ollut käytössä, niin mä oon sitten purkanut ja tehnyt niistä jotakin muuta. Mutta aika monet on mennyt lahjoitukseen. Lapasia ja pipoja on paljon laittanut lahjoitukseen, samoin niitä sukkia. Mutta paitoja, niin suuri osa niistä niin on tehnyt ihan vaan omalle perheelle tai sitten just mallineulena, että ne on kaikki käytössä. Ja huomasinkin tuossa, että suuri osa noista lastenneuleista, mitä niillä vieläkin on käytössä, villapaitoja ja housuja, niin ne on neulottu silloin joskus 4 vuotta sitten tai jopa kauemmin. Ja ne on tosiaan mennyt aina seuraavalle lapselle, että tosi hyvin ne on kestänyt kyllä käyttöä. En oikein osaa verrata tätä mihinkään tätä mun langan käyttöä, että onko se paljon vai vähän. Mutta itse kun tässä pyörittelin näitä lukuja, niin mun mielestä se on tosi paljon. Ja sitten kun mä laskin tämän kaiken määrän, mitä mä oon neulonut alle 5 vuotta, niin se tarkoittaa, että mä joka kuukausi tekisin 7 tai 8 työtä. Eli semmoinen pari työtä tulisi viikossa tehtyä. Tietenkinhän siinä on semmoisia isompia töitä, vaikka just paitoja, tai sitten pienempiä töitä, vaikka pipoja, niin se niin kuin tassaa sitä sitten sopivasti. Ja kuukaudessa keskimäärin mä oon käyttänyt 1,5 kiloa lankaa ja se on ollut metreinä 1,5 kilometriä. Eli aika isoja lukuja ja jotenkin on mahtavaa huomata, että tosi paljon on oppinut tässä vuosien aikana ja sitten on alkanut tekemään just monimutkaisempia töitä. Että alussa oli ehkä enemmän semmosia perussukkia ja muita ja nyt on tehnyt sitten enemmän tietenkin huiveja ja paitoja. Thank you.
tässä videon lomassa on tosiaan ollut noita kuvia noista mun neule- ja virkkaustöistä, joita mä oon tehnyt tässä vuosien varrella. Ihana, kun seurannut tätä mun langanostolakkua, kannustanut siihen. Ja osa on sitten itsekin siitä innostunut, että vois käyttää niitä varastolankoja sitä pois. Mutta on kysytty, että mikä tämä mun langanostolakon tarkoitus on oikein ollut. Niin mä silloin alussa alkoin tähän siksi, että mä saisin käytettyä ne mun kaikki varastolangat. Siellä oli tosi paljon semmoisia ihania lankoja, joista mä olin haaveillut, että mä neulun vaikka lapsille paijan. Tai sitten vaikka joku ihanat sukat. Mutta ne ei tullut oikein käyttöönkö. Aina tuli ostettua uutta lankaa. Ja sitten se uusi lanka niin kuin oli kiinnostavampi ja sitten ne vanahat jäi sinne varastoon. Ja nyt sitten jossain vaiheessa, kun mä ostan lankaa, niin mä uskon, että mä saan aina heti käyttöön sen langan. Että heti kun on ostanut, niin heti saa laitettua sen puikoille. Ja musta tuntuu, että se on mulle semmoinen paras tapa tässä käsityöharrastuksessa. Ihana päästä heti käyttämään niitä lankoja ja sitä kautta heti niin kuin inspiroitua niistä juttuista, joita haluakin neulua. Eikä kerry sitten se jono niin pitkäksi. Tai näin mä ainakin uskon, että se menee. Mutta aika sen näyttää. Useampi on kysynyt sitäkin, että mikä on sitten se mun ensimmäinen lanka, jonka mä aion ostaa. Ja mä voin sanoa, että tänä vuonna en todennäköisesti osta lankaa. Mä sain yhdeltä ihanalta neuleystävältä lahjoituksena lankaa ja mulla on sitä tulla melko paljon. Niin mä ainakin eka neulon niistä lapsille kaikkia juttuja. Mä oon neulonutkin tuossa jo lapsille kaulureita, pipoa ja yhden villapajankin. Tai neuletakin neuloin niistä langoista. Ja niitä vielä on jäljellä. Joten niitä neulon nytten tämä loppuvuoden. Ja lisäksi mulla on taas tuossa pari semmoista mallineuletta, jotka mä neulo neulesuunnittelijalle. Niin niihin saa sitten aina postista langat, niin tulee sitten niitäkin neulottu. Että ihan varmasti neulon tässä, mutta en vielä sitä tiedä, että miten jatkaa sitten tämän oman lankavaraston kasvattamista ja lankojen ostelua. Mutta jotenkin olisi kiva olla kuitenkin tämä loppuvuosikin siinä langanostolakossa, eli yhteensä 5 vuotta. Mä uskon, että se onnistuu, eikä tuo mitenkään haasteita. Nyt on kuitenkin jo lokakuun loppupuoli, niin eihän tässä ole ennäkö 2 kuukautta, että sitten vaihtuu vuosi, niin kyllä mä 2 kuukautta vielä saan neulottua noista lahjoituksista ja sitten noita mallineuleita. Vähän on vielä sille mysteeri, että miten tämä mun kanava täällä YouTubessa jatkuu, että miten mä kuvan tänne videoita. Mä haluaisin kuvata tänne, mutta jotenkin, jos mä paljon teen noita mallineuleita, niin niitä ei voi oikein kuvata. Niin tuntuu, että vähän varmaan harvenee nyt sitten tämä kuvaustahti. Mutta ehdottomasti ootta mielessä. Ja ihana, kun mä oon saanut olla teidän neuleseurana ja muutenkin seurana. Ja toivottavasti tosiaan seuraat mua Instassa Palasia Arjestamen nimellä, niin sinne aina välillä sitten julkaisen jotain neulejuttuja ja välillä jotakin muutakin. Että siellä on ollut enemmän nyt aktiivinen. Ihana, kun sä olit siellä. Ja tilaa toki tää kanava. Jos et oo tilannut, niin saat sitten aina viestiä, kun mulla tulee uutta videota. Aivan ihanaa lokakuun jatkoa. Mukavia neulehetkiä. Ja nähdään sitten jossain vaiheessa taas seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikkaa!